Lähivuosien puolustusmateriaalitarpeet kohoavat yhteensä laskien hyvinkin yli 10 miljardin. Näin suuria summia ei mitenkään voida kestävästi rahoittaa leikkaamalla samansuuruiset summat hoivasta ja huolenpidosta sekä leikkaamalla päivähoidosta, vanhustenhoidosta, koulusta, terveydenhoidosta. Sodan kynnyksellä ja sen aikana kansalaisia kehotettiin lahjoittamaan vähintään 1 päivän palkka maanpuolustuksen hyväksi. Jo silloin käynnistettiin myös kultakeräys, josta moni vanhempi sukupolvi vielä muistaa jotain. Kihlasormukset ja korut vaihdettiin rautasormuksiin ja kulta luovutettiin valtiolle. Sitä keräystä johti toimikunta, jossa olivat mukana Suomen ilmapuolustusliitto Lotta Svärd, Suomen sosiaalidemokraattinen työläisnaisliitto ja Suomen Pankki puheenjohtajana kauppaneuvos S.A. Harriman. En kerro tätä historiaa verratakseni nykytilannetta sotavuosiin. En vertaa. Kerron sen, koska siinä on jotain, mitä meidän kannattaa muistaa myös tässä päivässä. Kun Suomen turvallisuus on todella ollut vaakalaudalla, tämä maa ei ole jättänyt taakkaa vain jonkun yksittäisen ryhmän kannettavaksi. Kaikki ovat saaneet osallistua ja kaikki ovat myös osallistuneet. Jos haluamme säilyttää kansakuntamme yhtenäisyyden ja jos haluamme säilyttää laajan tuen Puolustusvoimain rahoitukselle, on haettava tasapainoisia rahoitusratkaisuja. Siksi olemme hakeneet ratkaisuja menneiden vaikeiden vuosikymmenten viisauksista. Siksi puhumme erillisrahoituksen tarpeesta, siksi puhumme maltillisesta, määräaikaisesta puolustusverosta. Tavoitteena on kerätä seuraavan 5 vuoden aikana noin 5 miljardia euroa puolustushankintojen rahoittamiseen. Keräämällä erillisrahoitusta voidaan välttää samansuuruiset leikkaukset ja välttää näin vastakkainasettelua hoivan, huolenpidon, koulutuksen ja turvallisuuden välillä. Puolustusveromalli on tasapainoinen ja oikeudenmukainen. Kaikki osallistuvat, mutta ne, joilla on leveämmät hartiat, suuremmat tulot, isot pääomatulot, ottavat hiukan suuremman osan taakasta kantaakseen. Ja näin toimien vältämme isoja leikkauksia peruspalveluihin tai sosiaaliturvaan ja säilytämme myös puolustustarpeiden hyväksyttävyyden.